Episode number 4. Tänään on vuorossa rintareeni. Taisin edellisessä jaksossa mainita, mulla on rintaleeksi vähän ollut ongelmia. Vähän pientä repeämän alkua. Täytyy nyt treenata tosi varovaisesti. Eli tässä jaksossa mä toteutan semmosen rintatreenin, joka ei vahingoittaisi lisää mun rintaa. Elikkä yritetään välttää raskaita punneruksia, mutta silti yritetään väsyttää se lihaskudos parempamme mukaan, jotta me voidaan ylläpitää kautta kasvattaa lihasmassaa. Kuitenkin rintalihasten kasvatuksen peruspohjana on ne raskat punnerukset, joten ilman niitä ei mahtavia rintalihaksia kukaan voi ikinä saada. Mutta tällä hetkellä teemme semmoisen treenin, mitä näillä työkaluilla parhaiten pystytään toteuttaa. Katsotaan, mitä mä saan aikaa. Eli Pekdekissä tehtiin kaksi omaa sarjaa failureja ja kolmannessa sitten otettiin pakkotoistoja. Siinä vaiheessa alkoi olla aika lämmin, niin uskas jo ottava väkisemmin. Uskas ottava raskaamman sarjan. Nytten alataljassa vinopenkillä hyperflexejä. Mä pidän toista kättä koko ajan rintalihaksella ja mä tunnustelen sitä supistusta ja sitä hermotusta mun rinnassa. Eli heti kun mä huomaan, että se jännittyneisyys pikkusenkin alkaa pehmenee, niin mä vien sen takaisin yliojennukseen. Tää on jotain, mitä mun edellinen valmentaja Karli opetti mulle. Erittäin hyvä hermotukseen ja pumppiin ja sen rinnan kehittämiseen. Täällä ei kasvateta rintalihaksia, mutta tää on hyvä kirsikka kakun päälle niiden raskaiden punnerusten päälle. Kannattaa kokeilla. Kolmas liike on sitten tommonen penkkipunneruskone vinottain. Vatasella on varmaan aika hyvä nimi tolle. Mille? Tolle äskeiselle liikkeelle. En mä tiedä. Joku viiksipunnerus. Mä nimeen sen viiksipunnerukseksi nyt. Eikä meitä tuota viiksipunnerusta 15 toistoa. Se on aika hankala suorittaa oikein, jotta saat sen tonne sisärinnalle. Mä en suosittele sitä ensikertalaiselle, vaan semmoiselle, jolla on vähän kokemusta ja hermotusta alla. Neljäs liike, KP Flysit kevyllä painolla, erittäin hyvällä kontrollilla. Viimeinen rintailes liike, Smith vinopenkki, Thumb Under Tension tyylille, eli supistusvaihe, työntävä positiivinen vaihe. Mahdollisimman hitaasti yrittää pitää sitä rinnalla, eli ei tuonne olkapäällä, vaan
rinnalla hitaasti puristaen erittäin kevyllä kuormalla, ettei sinne vahingossakaan tule mitään kudosrepeämään. Pumppi on hyvä. Seuraavaksi pitää hauikset vielä tähän päälle. Jooli keksi sille joku hyvä reeni. Meillä on sellainen peruskaava, milloin me ollaan nyt treenattu, niin liike vähän vaihtelee, mutta tyyli on sama. Elikkä luultavasti hauiksia tulee kaksi eri liikettä, 4 sarjaa molempia. Yeah.